Jees, moikka, se on Tuomas. Olen kamppailukopilta ja tänään kaverini Samsa. Selkä kuukausi ja tämän päivän tekniikka oli sama kuin viime. Tässä edellisen videon tekniikka oli paketti, backtake, kun pelaa hyvä. Ja nyt niin katsotaan ihan vaan se seatbelt, että miten se olisi hyvä kiristää ja pitää kiinni. Eli turvavyö seatbelt. Turvavyö, se on itse asiassa hyvä termi sille tekniikalle, koska sehän tulee täältä ololta kainalon alla. Niin pitää tulla seatbeltiin. Eli jos mä laitan toisinpäin, niin nyt sehän kiinnittyy tähän rinnalle eikä kainaloon. Nyt on aika heikko seatbelti, koska täältä se pyörii sivuttain, just näin. Ja sitten myös puskee itseasiassa ylöspäin. Eli jos Samsa lähtee tulemaan, niin puskee sitä ylös. Niin saa hartiat mahtua huomioon. Jos haluatte hyvän seatbeltin, laitat kaulalta kainalon alla. Nyt tää mun kyynärpää täällä blokkaa tää ylöspäin menevää liikettä. Samsa ei enää päästä tänne ylös verkkytämään. Nyt mun toi kyynärpää ei ole tässä olkapään yli, eli olkapää pääsee liikkumaan. Se on meille ongelmallista. Eli kun se kyynärpää tulee tänne, niin tää kyynärpään paine, että mun oma rintaa vasta jo estää sitä liikettä myöskin sivusuuntaan. Samoin tää toinen käsi, kun mä laitan sen kiinni, niin tää kyynärvarsi täällä, tää blokkaa tätä toista puolta. Eli nyt sivuttaisi tosi hankala ilman, että mä pysyn täällä selässä mukana. Ja jos koitan puskea itse ylös, mä pysyn kyllä täällä alla. Elikkä, ja sitten vielä yksi viimeinen tytölle, niin näin päin ne kädet. Ei täällä, koska nyt pystyy pelaamaan päällimmäisen käden pois. Ja tää on aina meille ongelma. Elikkä täältä kiinni. Elikkä päällimmäinen puristava käsi piiloon tuonne toisen käden alla. Siinä oli no pointerit. Elikkä tarpeeksi pitkältä, niin kuin turvavyö. Kyynärpää tulee kaveri olaa yli. Puristava käsi piiloon, toinen kyynärpää tulee tänne kaverin kylkeen kiinni, tyyppupuristus. Pois.